Sitten otteluennakossa. Josumalan kapteeni Iiro Kuosa tänään vastassa IPV Jomavastuuottelussa. Edellinen peli Kiteellä rantakentällä ja sieltä 0-2 tappio. Vähän ajatuksia tuosta kipapelistä. Kaikin puolin huono peli meiltä. Nyt lähdetään sitä parantamaan. No onko jotain tiettyjä asioita, mitä pitää parantaa tai mitä tässä nyt on parissa päivässä käyty asioita, että tänään niin nähtäisiin erinäköinen Joma kuin esimerkiksi sunnuntaina tuolla Kiteellä? No ihan perusjutuista Kaarelle henkeä ja peli ilmoitti sitä kautta, että sieltä sitten yritetään kaivaa niitä laatua siihen sisäpeliin ja lyöntiin. Niin, tänään IPV vastassa 3. kertaa runkosarjassa. 2 edellistä on mennyt Jomalle. Edellinen oli tuossa noin kuukausi sitten Imatralla, sieltä 0-1 tappio. Niin minkälaista peliä odotat tänään IPVtä vastaan? Vähän juoksuja, tiukkaa varmasti ja Joma voittaa. Hyvä, kiitos paljon Iiro. Tsemppi, on peli. Kiitos.